työpöydällä alla. Ja koko läänissä heitä on Heinävesi mukaan lukien 3000 miestä. Veteraaneilla on olemassa 2 etujärjestöä ja se toinen on sotaveteraanipiiri. Kysyin Toivo Toloselta, onko teillä mitään yhteistoimintaa etujen ajamisessa? Kyllähän ne on, ja nämähän on nyt hyvin tiiviisti yhteistyössä kaikissa. Ne on valtakunnallisella tasolla, samoin on myös näillä kunnallisilla tasoilla. Nämä on toimikunnat, jotka ajaa näitä asioita. Ja se oli alun pettäen tämä rintamaveteraanien liitto perustettiin juuri, jotta se on etujärjestöksi ajamaan siis ei yksistään avustusrahoilla eikä kerjäämisellä, vaan myöskin valtiovaltaan päin suuntautuvana painostusjärjestönä. En minä usko, että siinä poliittisia mitään on, sillä nähän kummassakin järjestössä on kaikki poliittiset suunnat edustettuna jäsenistössä, että siinä ei ole mitään eroa. Mutta tietysti joku voi luulta, varsinkin semmoiset luulee, jotka eivät kuulu kummankaan järjestöön, että he sillä ruppee, että ne on. Ja niitä kun on 2, se on semmoinen tekosyy, ja sitten toinen on joku politiikka tässä, mutta nämä on ihan puolueettomia, sitoutumattomia järjestöjä, ei, tämä ohjelma ei kuulu ollenkaan mikään politiikka. No kuinka te, Toivo Tolonen, päätitte liittyä juuri rintamamiesveteraanijärjestöön? No se sattui kohdalle tuossa siihen aikaan satun kokoukseen, ja siinä vaadittiin, siis alun pitäen vaadittiin, että siinä täytyy olla tätä rintamapalvelusta. Se oli semmoinen ehto. Ja näistähän muista järjestöistä voi siis liittyä ilman tätä tunnusta. Ja tämä tuntui, että tämä ajaa tosiaan rintamamiesten etuja tuonne valtiovaltaan ja päättäjiin päin. Että se, silloin oli esimerkiksi tämä asuntojutut sun muut ja eläkeasiat oli silloin tapetilla, että niitä pitäisi kohentaa näitä veteraanien, sodissa olleiden veteraanien asemaa. Minä muistan ainakin niin kauan, kun on politiikkaa seurannut, niin tämä sodassa käyneiden miesten eläkeasiat ovat olleet huonosti hoidettuna. Ainakin sitä on miehet itsensä kertovan mukaan näin asia ollut. Onko tämä sellainen ikuiskysymys, joka ei ratkea koskaan? Kyllä se ratkee sitten, kun joku 2-3 veteraania enää elossa on, niin sitten valtiovallan arveluina annetaan nyt niille tästä elää. Se on se ei ole tuo arvostus tuolla päättäjien keskuudessa. Sitä ei, minun käsittääkseni se on sellaista, että koska veteraaneille mikä rahaa myönnetään, niin se on ainakin huhupuheen mukaan sillä semmoinen käsitys, että se on hukkaa hetettyä rahaa. Jotta se muuhun kaikkeen tuottavaan kiinnitetään nämä valtion rahojakin ja semmoisen aktiiviväestölle, josta se tuottaa. Mutta veteraanille, kun tämä raha annetaan, se ei tuota mitään. Vaikka minun käsittääkseni se on tuommoinen velanmaksu. Piirisihteeri Toivo Tolonen, viime aikoina esimerkiksi Baltiassa, Virossa, Latviassa, etenkin Liettuassa ja muuallakin päin Neuvostoliittoa ovat nämä pienet kansat pyrkineet itsenäistymään ja silloin on samalla verrattu oloja Suomeen. Millä tavalla tämä nationalismi näissä maissa on vaikuttanut siihen, että esimerkiksi veteraaneiden työtä olisi katsottu eri tavalla Suomessa? Kyllä tämä on vaikuttanut niin, että tuommoiset epäilijät, jotka on epäilleet, että oliko se tarpeellista puolustaa tätä maata, nyt on tulleet huomaamaan, että kuinka meidän asiat olisi nyt, jos ei olisi tehty tätä puolustusta niin kuin, ja sodittu tämän maan vapauden puolesta. Me ollaan samassa asemassa kuin nämä edellä mainitut pienet valtiot. Meillä ei ole mitään itsemääräämisoikeutta, vaan täytyy ruveta sitä nyt ajamaan niin kuin yleensä näissä Virossa, Latviassa ja Liettuvassa nyt tehdä itsenäisyyttä, jonkunlaista itsemääräämisoikeutta omissa asioissa. Tämä varmasti on
hyvin konkreettinen esimerkki siitä, mitä, miten olisi asiat nyt Suomessa. Mitenkäs on Toivo Tolonen, oletteko sitä mieltä, että itsenäisyyttä voi puolustaa ainoastaan asein? Kyllä voi, ja luultavasti nythän on tämä Suomen kohdalla, tämä on hyvin... Siis voi muutenkin puolustaa? Joo, muutenkin voi puolustaa juuri, ja se on vihon viimeinen on se, että jos täytyy aseihin tarttua, että se ei ole milloinkaan. Se on viimeinen vaihtoehto vasta, jos ei mitään muuta vaihtoehtoa ole. Kyllä se on neuvottelemalla ja näin ikään saatava tämä rauha pysyy. Miten ajattelet siviilipalvelusmiehistä? No, heillä on tietysti oma vakaumuksensa, mutta jos me oltaisiin kaikki siviilipalvelumiehiä, niin olisikohan meillä tätä itsenäisyyttä? Että jonkunhan se olisi pitää puolustaa tätä maata. Jos sattuu, sillä ihmiset se ei ole muuttunut niin rauhantahtoisesti, että ne sanoo, että joo, että on kaikki nämä valtapyrkimykset semmoisia, että jos nähdään missä heikompi valtio, niin se hyvin mielellään otetaan vahvemman komentoon. Oletko siinä mielessä pessimisti, että et usko, että koskaan voisi asiat hoitaa pelkästään neuvottelemalla? Kyllä, jos ihmiset muuttuvat. Kyllä, eihän sota on tosiaan, niin kuin sanoin, se on ihan viimeinen vaihtoehto siitä. Ei enää muuta mahdollista ole neuvottelemalla päästä eteenpäin. Mutta se on hyvin epäilyttävää, että kun ihmiset tulee, milloinkaan tulee, että aina on jossakin maailmankolokossa semmoisia ihmisiä, jotka haluavat käyttää sitä väkivaltaa. Näin sanoi rintamamiesveteraani Toivo Tolonen. Ja rintamamiehistä rock'n'rolliin. Tänään työpöydällä alla. Ja koko läänissä heitä on Heinävesi mukaan lukien 3000 miestä. Veteraaneilla on olemassa 2 etujärjestöä ja se toinen on sotaveteraanipiiri. Kysyin Toivo Toloselta, onko teillä mitään yhteistoimintaa etujen ajamisessa? Kyllähän ne on, ja nämähän on nyt hyvin tiiviisti yhteistyössä kaikissa. Ne on valtakunnallisella tasolla, samoin on myös näillä kunnallisilla tasoilla. Nämä on aina toimikunnat, jotka ajaa näitä asioita. Ja se oli alun pettäen tämä rintamaveteraanien liitto perustettiin juuri, jotta se on etujärjestöksi ajamaan siis ei yksistään avustusrahoilla eikä kerjäämisellä, vaan myöskin valtiovaltaan päin suuntautuvana painostusjärjestönä. En minä usko, että siinä poliittisia mitään on, sillä nähän kummassakin järjestössä on kaikki poliittiset suunnat edustettuna jäsenistössä, että siinä ei ole mitään eroa. Mutta tietysti joku voi luulta, varsinkin semmoiset luulee, jotka eivät kuulu kummankaan järjestöön, että he sillä ruppeettanaan. Ja niitä kun on 2, se on semmoinen tekosyy, ja sitten toisen kahta, että toinen on joku politiikka tässä, mutta nämä on ihan puolueettomia, sitoutumattomia järjestöitä, niin tämä ohjelma ei kuulu ollenkaan mikään politiikka. No kuinka te Toivo Tolonen päätitte liittyä juuri rintamamies veteraanijärjestöön? No se sattui kohdalle tuossa siihen aikaan satun kokoukseen, ja siinä vaadittiin, siis alun pitäen vaadittiin, että siinä täytyy olla tätä rintamapalvelusta. Se oli semmoinen ehto. Ja näistähän muista järjestöistä voi siis liittyä ilman tätä tunnusta. Ja tämä tuntui, että tämä ajaa tosiaan rintamamiesten etuja tuonne valtiovaltaan ja päättäjiin päin. Että se, silloin oli esimerkiksi tämä asuntojutut sun muut ja eläkeasiat oli silloin tapetilla, että niitä pitäisi kohentaa näitä veteraanien, sodissa olleiden veteraanien asemaa. Minä muistan ainakin niin kauan, kun on politiikkaa seurannut, niin tämä sodassa käyneiden miesten eläkeasiat ovat olleet huonosti hoidettuna. Ainakin sitä on miehet itsensä kertovan mukaan näin asia ollut. Onko tämä sellainen ikuiskysymys, joka ei ratkea koskaan? Kyllä se ratkee sitten, kun joku 2-3 veteraania enää elossa on, niin sitten valtiovallan arveluna annetaan, niin miten se käy selä. Se on
se ei ole tuo arvostus tuolla päättäjien keskuudessa. Sitä ei, minun käsittääkseni se on sellaista, että koska veteraaneille mikä rahaa myönnetään, niin se on ainakin huhupuheen mukaan sillä semmoinen käsitys, että se on hukkaa heitetty rahaa. Jotta se muuhun kaikkeen tuottavaan kiinnitetään nämä valtion rahojakin ja semmoisen aktiiviväestölle, josta se tuottaa. Mutta veteraani, kun tämä raha annetaan, se ei tuoda mitään. Vaikka minun käsittääkseni se on tuommoinen velanmaksu. Piirisihteeri Toivo Tolonen, viime aikoina esimerkiksi Baltiassa, Virossa, Latviassa, etenkin Liettuassa ja muuallakin päin Neuvostoliittoa nämä pienet kansat pyrkineet itsenäistymään. Ja silloin on samalla verrattu oloja Suomeen. Millä tavalla tämä nationalismi näissä maissa on vaikuttanut siihen, että esimerkiksi veteraaneiden työtä olisi katsottu eri tavalla Suomessa? Kyllä tämä on vaikuttanut niin, että tuommoiset epäilijät, jotka on epäilleet, että oliko se tarpeellista puolustaa tätä maata, nyt on tulleet huomaamaan, että kuinka meidän asiat olisi nyt, jos ei olisi tehty tätä puolustusta niin kuin, ja sodittu tämän maan vapauden puolesta. Me ollaan samassa asemassa kuin nämä edellä mainitut pienet valtiot. Meillä ei ole mitään itsemääräämisoikeutta, vaan täytyy suveta sitä nyt ajamaan niin kuin yleensä näissä Virossa, Latviassa ja Liettuvassa nyt tehdä itsenäisyyttä, jonkunlaista itsemääräämisoikeutta omissa asioissa. Ja tämä varmasti on hyvin konkreettinen esimerkki siitä, miten olisi asiat nyt Suomessa. Mitenkäs on Toivo Tolonen, oletteko sitä mieltä, että itsenäisyyttä voi puolustaa ainoastaan asein? Kyllä voi, ja luultavasti nythän on tämä Suomen kohdalla, tämä on hyvin... Sitten voi muutenkin puolustaa. Joo, muutenkin voi puolustaa juuri, ja se on vihon viimeinen on se, että jos täytyy aseihin tarttua, että se ei ole milloinkaan. Se on viimeinen vaihtoehto vasta, jos ei mitään muuta vaihtoehtoa ole. Kyllä se on neuvottelemalla ja näin ikään saatava tämä rauha pysyy. Miten ajattelet siviilipalvelusmiehistä? No, heillä on tietysti oma vakaumuksensa, mutta jos me oltaisiin kaikki siviilipalvelumiehiä, niin olisikohan meillä tätä itsenäisyyttä? Että jonkunhan se olisi pitää puolustaa tätä maata, jos sattuu, sillä ihmiset ei ole muuttunut niin rahon tahtoisesti, että ne sanoo, että joo, että tämä on kaikki nämä valtapyrkimykset semmoisia, että jos nähdään missä heikompi valtio, niin se hyvin mielellään otetaan vahvemman komentoon. Oletko siinä mielessä pessimisti, että et usko, että koskaan voisi asiat hoitaa pelkästään neuvottelemalla? Kyllä, jos ihmiset muuttuvat. Kyllä, eihän sota on tosiaan, niin kuin sanoin, se on ihan viimeinen vaihtoehto. Siitä ei enää muuta mahdollista ole neuvottelemalla tästä eteenpäin. Mutta se on hyvin epäilyttävää, että kun ihmiset tulee, milloinkaan tulee, että aina on jossakin maailmankolokossa semmoisia ihmisiä, jotka haluavat käyttää sitä väkivaltaa. Näin sanoi rintamamiesveteraani Toivo Tolonen. Ja rintamamiehistä rock'n'rolliin. Tänään...